Mä ajattelin, että mä ihan ensimmäisenä, ennen kuin lähdetään näihin työvälineisiin, niin näytän teille tämmöisen uunituoreen videoklipin näistä työvälineistä, just nimenomaan näistä neljästä, mitä me nyt tullaan teille tässä seuraavan tunteroisen aikana esittelemään. Eli tämä löytyy nyt sitten YouTubesta suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Niin nyt sitten vain välittämään linkkiä eteenpäin, koska tämä on mun mielestä niin hyvä semmoinen. Mä uskon, että jokaiselta löytyy 4 minuuttia elämästä aikaa niin pysähtyä tämän asian äärelle. Eli esimiehillekin sitten ja päättäjille tiedoksi. Mutta katsotaan tämä ensimmäisenä. Lähisuhdeväkivallan vastaisen työn toimintamallit. Lähisuhdeväkivaltaa on monenlaista. Fyysistä, henkistä, seksuaalista, taloudellista, kulttuurillista ja uskonnollista. Sitä esiintyy kaikissa yhteiskuntaluokissa. Esittelemme lähisuhdeväkivallan kartoituslomakkeen ja 3 toimintamallia. Sosiaali- ja terveyspalveluissa työskentelevät kohtaavat lähes päivittäin lähisuhdeväkivaltaa kokeneita naisia, miehiä ja lapsia. Siksi on tärkeää tehdä aiheesta kysymisestä rutiinia. Tätä varten on kehitetty lomake, jonka avulla kysytään, onko läheisissä ihmissuhteissa joskus ollut väkivaltaa. Jos kokemukset vaikuttavat edelleen terveyteen, hyvinvointiin tai elämänhallintaan, tai jos väkivalta jatkuu edelleen, tilanne kartoitetaan tarkemmin. Kartoituksen perusteella suunnitellaan, mitä palveluita asiakkaalle tarjotaan. MARAK-toimintamallia hyödynnetään vakavan parisuhdeväkivallan uhrin auttamiseen. Riskiarvioinnin jälkeen asiakas saa halutessaan tuekseen MARAK-työryhmän, johon kuuluu paikkakunnasta riippuen edustajia muun muassa poliisista, sosiaalityöstä, päihde- ja mielenterveyspalveluista, turvakodista, rikosuhripäivystyksestä, terveyspalveluista ja seurakunnasta. Työryhmän ensimmäisessä kokouksessa sovitaan tarjottavat tukitoimenpiteet. Kokouksia pidetään kerran kuussa ja niissä varmistetaan, että sovitut toimenpiteet ovat käynnistyneet ja että ne ovat riittävät. Katkaise väkivalta -toimintamalli on tarkoitettu väkivallan tekijän kanssa tehtävään työhön. Poliisi kysyy rikostutkinnan yhteydessä, sopiiko katkaise väkivalta -työntekijän yhteydenotto. Tapaamisissa käydään läpi asiakkaan elämäntilanne ja väkivallan teot, harjoitellaan väkivallattomuustaitoja ja painotetaan, että väkivallasta on otettava vastuu ja että sen on loputtava. Asiakas motivoidaan vertaistukiryhmään tai väkivallan katkaisuohjelmaan. Työssä keskitytään nykyhetkeen ja väkivaltaisen käytöksen estämiseen jatkossa. Trappan toimintamalli on tarkoitettu väkivaltaisessa ympäristössä olleiden lasten auttamiseen. Sitä on turvallista hyödyntää, kun väkivalta on katkennut ja lapsen vanhempien kanssa on sovittu, että lapsi saa kertoa tapahtuneesta väkivallasta. Mallissa on 3 vaihetta. Ensin otetaan kontakti lapseen, rakennetaan luottamus ja keksitään tarinoita omien piirrosten ja kuvakorttien avulla. Seuraava vaihe on rekonstruktio, eli uudelleenrakentaminen. Työntekijä kertoo lapselle, että viimeksi keksittiin mielikuvituksellisia tarinoita, mutta tällä kertaa puhutaan siitä, mitä kotona oikeasti tapahtui. Huoneesta, jossa väkivaltaa käytettiin, piirretään kartta. Työntekijä käy läpi tapahtumat lapsen kanssa ja liittää karttaan asiat, jotka on saanut tietoonsa. 3. vaiheessa lapsi saa tietoa trauman jälkeisistä reaktioista, kuten painajaisista. Lapsen vointi ja perheen tilanne tarkistetaan ja lapsi saa apukortin. Sen avulla hän voi väkivallan uusiutuessa hakea apua turvaverkoston aikuisilta. Tavoitteena on, että lapsi löytää sanat tapahtuneelle ja ymmärtää, että väkivallan käyttö ei ole hänen vikansa. Kun joku käyttää väkivaltaa perheessä, kaikki perheenjäsenet tarvitsevat apua. Jokainen voi päästä irti väkivallasta.
Väkivalta on tietoinen teko, jonka voi estää. Haluaako joku heittää jotain kommenttia? Ole hyvä. Useampaan kertaan tämän jo nähnyt ja musta se on hirveän hyvin toteutettu ja jotenkin selkeä esitys ja sellainen kehittämisehdotus siihen, että tekijän näkökulmasta niin paljon tapahtuu sen poliisin kohtaamista ennen ja erityisesti kun me tehdään naisten kanssa, jotka on väkivaltaisia tai toimii tai pelkää toimivansa väkivaltaisesti, niin tästä tulisi vielä parempi, kun tähän on se naisnäkökulma, kun se työ on kuitenkin vähän toisenlaista siinä. Kyllä. Että tässä tehtiin niin kuin tietoinen valinta näistä malleista, että mitä tässä lähdettiin esittelemään. Ja aika oli tosi rajallinen se, että me saatiin tähän 1,5 minuuttia niin kuin lisäaikaa ostettua, että alun perin piti olla 3 minuutin, että olisi ollut vielä haasteellisempi. Juu, ilman muuta. Kyllä, ole hyvä. Aion käyttää tätä heti perjantaina yhdessä kokouksessa, jossa tätä aihepiiriä keskustellaan, miten meidän kunnassa lähdetään eteenpäin. Joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Ilman muuta. Kuule YouTubeen, kun menette, niin hakusana, nyt vaikka THL ja lähisuhdeväkivalta. Pitäisi löytyä myös THL ja Marak ja Trappan ja Katkaisen väkivalta. Ainakin niitä on näin hakusanoiksi laitettu. Okei, mutta se oli nyt tämmöinen orientaatio nyt näihin meidän sitten seuraaviin esittelyihin. Eli toivottavasti kaikilla on nyt tämä esitenippu siellä edessä. Ja siellä on Marakkiin liittyviä esitteitä. Ja nyt ensimmäisenä sukelletaan tähän suodatin kartoituslomakkeeseen. Sen verran sanon, että siellä on myös tästä lomakehäirinnän ja vainon kartoittamisesta, johon me ei ehditä nyt tänään sen kummemmin niin kuin tutustumaan. Mutta tiedätte, että tämmöinenkin löytyy sieltä meidän THL-nettisivuilta ja tämä on niin kuin tosi oiva apu nyt sitten sen väkivallan riskiarvioinnin tekemisessä. Lisäksi halusin teille tämmöisen uunituoreen tiedä- ja toimikortin näistä turvakotipalveluista, että siitä saatte kans vähän kättä pidempään. Siitä nipusta puuttuu tämän Katkaisen väkivallan toimintamallin esite, jota nyt sitten eilen on onnistunut tässä työpajakiertueella hävittämään, mutta että te tuutte kuitenkin saamaan tämän päivän esitykset, niin siinä on nyt sitten kaikki oleelliset tiedot myös siitä mallista. Se Katkaise väkivalta toimintamallin esite ja ne lyömättömän linjan yhteystiedot. Mutta lähdetään tutustumaan hei lyhyesti tähän suodatin kartoituslomakkeen käyttämiseen tai siitä, että mistä tässä niin kuin on nyt sitten kyse. Kuinka moni on tätä työssään jo käyttänyt? Muutama. Okei. Elikkä perusajatuksena se, että paras tapa ehkäistä väkivaltaa on puhua väkivallasta. Se, että jos ajatellaan, että miksi niin kuin pitää perustella sitä, että siinä asiakashaastattelussa, asiakkaan tilanteen kartoittamisessa lähdetään nyt sitten kysymään myös tästä väkivallasta, niin minun mielestä perusteluna riittää se, että se kuuluu toimintatapoihin, systemaattinen väkivallan puheeksiotto, niin se riittää omana asianaan myös sitten perustelemaan sitä myös sitä asiakkaalle. Tämä antaa mahdollisuuden kertoa siitä väkivallasta, eli aina se kysyminen on jonkinlainen väliintulo. Ja se, että tämä on ihan selkeästi nyt, kun on kiertänyt ympäri Suomea ja on koulutettu ja siellä Itä-Suomessa on tehty valtava työ tämän kouluttamisen suhteen, mitä äsken kuultiinkin, niin isona haasteena on nimenomaan se, että tuoda näiden työvälineiden ja omien toimintatapojen muutos, että miten se saadaan aikaiseksi. Että jokainenhan meistä voi omat kohdaltaan miettiä, että kuinka haasteellista on uusien työvälineiden käyttöönotto ja kieltämättä kysyminen päihteiden käytöstä ja väkivallan käyttämisestä tai väkivallan kohteena olemisesta ei ole mitenkään helppoa. Että se ei ole niin kauhean karismaattinen puheenaihe. Eli miksi pitää kysyä? Eli asia, josta ei puhuta, ei ole olemassa. Ja puhutaan väkivallasta väkivaltana ja autetaan käsittelemään nimenomaan niitä väkivaltakokemuksia. Väkivalta on kansanterveysongelma ja hyvin häpeällinen asia ihmiselle. Eli se ei näy, harvemmin näkyy ulospäin.
tai jos näkyy ulospäin, niin sitä osataan selitellä sitten, että mistä ne mahdolliset vammat nyt sitten on niin kuin syntynyt. Et ihan ensimmäisenä ei välttämättä tunnusteta, että ne on väkivallan seurausta. Ja sitten muistetaan erityisesti nämä riskiryhmät, joilta pitäisi aina muistaa kysyä, eli raskaana olevat ja vastasynnyttäneet äidit, mielenterveys- ja päihdeongelmista kärsivät. No tästä mä en nyt näihin lähde, mutta että sen erityisemmin, mutta saatte tämän materiaalin, niin pääsette siihen paremmin tutustumaan ja myös sitten käyttämään sitä, kun kerrotte näistä asioista nyt sitten eteenpäin siellä omissa yksiköissä ja omissa verkostoissa. Mutta että ajatuksena, kun tätä on lähdetty, tätä lähisuhdeväkivallan suodatie- ja kartoituslomaketta kehittämään yhteistyössä Päijät-Hämeen toimijoiden kanssa, että se, että tämä tulisi nyt sitten systemaattiseksi työvälineeksi siihen puheenoton avuksi, sen lähisuhdeväkivallan kartoittamisen työvälineeksi. Ja se, että tämä muun muassa nyt sitten korvaisi sen turvaseulan, jota esimerkiksi neuvoloissa on systemaattisesti lähdetty niin kuin eteenpäin viemään. Tämä tapahtuu asiakkaan kanssa vuorovaikutuksessa. Ja niin kuin äsken sanoin, niin se, että perusteluna riittää se, että kaikilta kysytään ja se on osa huolellista esitietojen keräämistä. Liittyy siihen hoito- ja auttamistyöhön. Se, että tässä alussa kysytään näitä henkilötietoja, niin jokainenhan toimii nyt oman yksikkönsä ohjeiden mukaisesti. Niiden osalta kerää niitä, mikäli se niin kuin siihen omaan asiakastyöhön kuuluu. Mutta erityisesti muistetaan, että tämä väkivallasta kysyminen ja kartoittaminen tapahtuu asiakkaan kanssa kahden kesken. Eli jos tullaan esimerkiksi vastaanotolle pariskuntana, niin se, että se mahdollinen väkivallan tekijä istuu siinä mun vieressä, niin ei kyllä mitenkään edesauta asian myöntämistä ja asian eteenpäin viemistä. Eli muistetaan, että aina asiakkaan kanssa kysytään sitä kahden kesken. Sama juttu, että ei mielellään niitä lapsia olisi siinä sitten paikan päällä, kun näistä asioista lähdetään keskustelemaan. Ei enää kuormiteta lapsia niin kuin lisää sillä, että hän kuulee sit oma huoltajan mahdollisesti hyvinkin yksityiskohtaisia kuvauksia niistä väkivaltatilanteista. Ja se, että tämä tehdään niin kuin siinä vuorovaikutuksessa haastattelun niin kuin apuna tätä lomaketta, että tämä ei ole mikään kotitehtävä, että tätä ei anneta, niin kuin, että täytä ja tuo ensi kerralla mukaan ja katsotaan sitten, mitä olet siihen saanut täytettyä. Tässä on nyt jotain esimerkkejä keskustelun avaamisesta, mikäli semmoista tukea kaipaa, mutta lähdetään tähän lomakkeen osiin. Eli ihan ensimmäisenä on nämä suodatin kysymykset, mitkä tuli mun mielestä ihan hyvin äsken tuossa videollakin esille. Eli ajatuksena se, että nämä kolme kysymystä kysyttäisiin aina siltä asiakkaalta. Eli että onko jossain elämänvaiheessa ollut lähisuhteissa väkivaltaa? Tässä on kuvattu ne tai kerrottu nämä väkivallan eri muodot. Vaikuttaako ne väkivallan kokemukset edelleen siihen sinun hyvinvointiin ja se, että onko lähisuhteissasi tällä hetkellä väkivaltaa. Kartoituskysymykset on sitten, että mikäli asiakas myöntää, että niitä on, niin lähdetään niitä haarukoimaan tarkemmin. Sitten kolmantena kohtana tässä on arviointi ja viimeisenä kohtana sitten toimenpiteet. Eli nämä suoratin kysymykseen, että mikäli siihen kakkoseen tai kolmoseen asiakas vastaa kyllä, niin sen jälkeen lähdetään tekemään niitä kartoituskysymyksiä. Ja tässä kysytään erityisesti, siellä on lueteltu aika kaiken kattavasti ne väkivallan eri muodot, sitä, että milloin on ollut väkivallan kohteena, kuinka usein olet joutunut ja kuka on väkivaltainen sinua kohtaan. Ja sitten vitos- ja kutoskysymykset, että onko siellä perheessä alaikäisiä lapsia ja onko tämä teidän kyseinen asiakas mahdollisesti raskaana. Tähän arviointiin sekä asiakas itse arvioi omaa tilannettaan, että myös sitten työntekijä arvioi asiakkaan tilannetta numeraalisesti. Ja näihin toimenpiteisiin on nyt sitten kuvattu, näihin kannattaa ehdottomasti etukäteen tutustua ja sitten tietenkin tämä edellyttää myös sitä, että on vähän kartalla niistä oman paikakunnan palveluista, että löytyykö näitä mahdollisia kaikkia palveluja sieltä omalta paikkakunnalta tai että miten niin kuin toimitaan, jos on jotain omia toimintaohjeita paikkakunnalla esimerkiksi laadittu.
Mutta tämä on nyt ihan ensimmäisenä tämä kolmos kysymys, eli että mikäli asiakas myöntää, että niissä lähisuhteissa on tällä hetkellä sitä väkivaltaa, niin tämä lähinnä tarkoittaa sitä, että jos on kyse parisuhdeväkivallasta, niin voi lähteä tekemään tätä MARAKin riskiarviointia. Ja se, että jos ei omalla paikkakunnalla ole MARAK-työryhmää, niin sehän ei tarkoita, ettei näitä riskiarviointilomakkeita voi käyttää. Totta kai. Ne antaa teille sekä asiakkaalle niin kuin lisätietoa siitä omasta niin kuin tilanteestaan. Eli ne on ilman muuta käytettävissä. Ja sitten aina muistetaan se, että mikäli siellä perheessä on väkivaltaa ja alaikäisiä lapsia, niin tämä lastensuojeluilmoituksen tekeminen ja samalla lailla, jos asiakas on raskaana, niin muistetaan tämä ennakollinen lastensuojeluilmoitus. Ja nythän meidän lainsäädäntö mahdollistaa myös sitten ihan muissakin, myös niin kuin aikuisista ja myös vanhuksista, mikäli on niin kuin väkivallan uhkaa, niin me voidaan ilmoittaa asiasta poliisille esimerkiksi ilman asiakkaan lupaa, mutta tietenkin toivoisin, että se tehtäisiin yhteistyössä asiakkaan kanssa. Tietojen kirjaamisesta, niin lähinnä ajatus on se, että sen oman toimintayksikön käytön ohjeiden mukaisesti näitä tallennetaan sinne asiakkaiden papereihin. Ihan miten teitä on muidenkin kartoituslomakkeiden kanssa ohjeistettu. Tietenkin muistetaan se, että kirjaaminen on tärkeää, että asiakas saattaa tarvita sitä aineistoa, sitä dokumenttia esimerkiksi osana rikosprosessiin todistusaineistoksi tai mikäli lapsen aseman turvaaminen sitä vaatii. Aina muistetaan sitten se akuutti asiakkaan tilanteen arvioiminen, että pitääkö heti mahdollisesti tehdä jotain, mikäli asiakas myöntää, että hänellä sitä väkivaltaa on lähisuhteissaan kaiken aikaa. Muistetaan henkilökohtaista turvasuunnitelmaa ja niihin löytyy ohjeet tai niihin löytyy lomakkeet myös meidän THL-nettisivuilta. Ja sitten muistetaan tämä turvakotisijoitus, eli tällä hetkellähän se ei ole, se on siis valtion rahoitteista ja nyt pitäisi kunnasta riippuen kenellä vain olla mahdollisuus päästä sinne turvakotiin sitä väkivaltaa pakoon. Eli muistetaan, että tämä väkivallan kartoitus on oikeus ja velvollisuus. Se ehkäisee jo itsessään sitä väkivaltaa, edistää terveyttä ja on oma väliintulonsa sitten väkivaltakierteen katkaisemiseksi. Ja sen vuoksi tämä on tosi oleellista, niin kuin tuolla väistöhankkeessa on tehty, että nimenomaan tämän peruskysymisen ja kartoittamisen niin kuin osaamisen eteenpäin vieminen, sen niin kuin merkityksen ymmärtäminen on se lähtökohta. Sitten on tähän myös laitettu sinne meidän nettisivuille vähän ohjetta, että miten se saadaan siellä omalla paikkakunnalla nyt sitten viralliseksi työvälineeksi. Tämähän tarkoittaa johdon sitoutumista. Eli johto sitoutuu, ymmärtää tämän merkityksen ja sopii omissa työyksiköissään, että näin toimitaan. Ja tämä otetaan systemaattiseksi työvälineeksi. Ja se vaatii myös minun mielestä seurantaa, että se ei vain riitä, että annetaan ymmärtää, että näitä pitäisi käyttää, vaan että tähän pitäisi palata mielellään säännöllisesti kysyä vähintään siellä oman yksikön kokouksessa, että onko tätä käytetty ja minkälaisia kokemuksia tästä on. Samalla lailla kuin se hoitopolku pitää olla selvillä, että jos ei yksittäisellä työntekijällä ole mitään tietoa, että jos asiakas myöntää, että väkivaltaa on, niin mitä sitten, niin kyllähän se takuu varmasti jää kysymättä. Tässä lyhykäisyydessään tämän suoratiekartoituslomakkeen käyttö. Haluaako joku tässä vaiheessa kysyä siitä jotain vai mitä Tiina meinaa, mennäänkö vain nämä suorilta? Jos on tosi tärkeitä kysymyksiä. Jos on ihan, ettei malta olla hiljaa, että on pakko kysyä nyt, niin sitten. Muutama minuutti lähtee. Eikö se ollut ihan selkeä juttu? Oli. Joo. Näin on, ei muuta kuin mennään eteenpäin ja mennään sitten tähän MARAKiin. Niin sen verran nyt sitten, jos ajatellaan näitä olemassa olevia toimijoita täällä nyt sitten paikan päällä, eli vantaalaisia oli, teillä on oma MARAKi, sitten Hattula on mukana Hämeenlinnan seudun MARAKissa, Riihimäki, Uunituore, MARAKi, seutukunta, sitten onko muita?
ja Eksote, anteeksi. Eksotella on ollut tosi pitkään jo MARAC-työryhmä. Mutta että sen tiedän, että Lohja pohtii asian käynnistämistä Hyvinkää samalla lailla ja muiden kuntien kaupunkien tilannetta ei nyt sitten tiedäkään, jotka täällä on paikan päällä, mutta siksi on tosi mielenkiintoista nyt sitten siinä ryhmätyöskentelyssä kuulla, että missä mennään. Mutta lyhyesti kerron, mistä tässä MARACissa on kyse. Eli tämä on nyt sitten sitä työtä, mitä mä oon tässä nyt viimeisen 1,5 vuotta sitten tehnyt, kouluttanut uusia työryhmiä, kiertänyt pitämässä sote-johdolle infoja ja myös sitten uusilla paikkakunnilla pitänyt tätä riskiarviointiin liittyviä koulutuksia. Näitä taustatekijöitä tuossa nyt lyhyesti näkyy vähän, että minkä kokoisesta ilmiöstä on kyse, noin 100 000 naista kokee vuosittain tätä parisuhdeväkivaltaa, ja tämähän ei tarkoita sitä, ettei mies voi olla parisuhdeväkivallan uhrina. Kyllä voi. Kynnys hakea vain apua on korkeampi, ja näin. Mutta tähän ilmiöön me nyt sitten koitetaan muun muassa saada niitä apuvälineitä ja pystyä ennalta estämään sitten tätä pyramidin huippua. Me ollaan saatu huomautuksia meidän palvelut siitä, että me ei osata riittävän hyvin auttaa näitä väkivallan osapuolia. Nämä on ihan mielenkiintoista luettavaa, mikäli ette ole vielä tähän mennessä näihin tutustunut. Ja se, että kansainvälinen Istanbulin sopimus on nyt sitten vahvistettu, eli tämä tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla kansainvälistä näyttöä siitä, että me näihin asioihin nyt joka kunnassa jotain tehdään. Eli lähdetään nyt liikkeelle just siitä osaamisen vahvistamisesta ja muun muassa näiden työvälineiden käyttöönotosta sitten joltain osin. Lainsäädäntöön ollaan saatu, eli tämä myös vahvistaa sitä, että meidän osaamista peruspalveluissa pitää vahvistaa. Ja sekä sosiaalihuoltolain uudistus että laki turvakotipalveluista korostaa kuntien velvollisuutta nimenomaan näiden avopalvelujen kehittämisestä. Mennään tuohon MARACiin. Eli moniammatillinen riskiarviointikokous, työskentelymuoto, jolla pyritään auttamaan aikuisia parisuhdeväkivallan uhreja. Eli nyt ei puhuta ylipäänsä lähisuhdeväkivallasta ja sen kartoittamisesta, vaan keskitytään parisuhdeväkivaltaan. Eli nimenomaan se riskiarviointilomake, mikä löytyy sieltä teidän nipusta, on tarkoitettu tämän parisuhdeväkivallan kartoittamiseen. Se ei oikein istu niin kuin muuhun lähisuhdeväkivaltaan. Aikuisuus on toivottavaa. Tässä toimitaan puhtaasti asiakkaan kirjallisella suostumuksella. Eli mikäli on alaikäinen, niin sehän asettaa haasteita. Pitää sitoa vähän siihen sitä huoltajuuttakin sitten mukaan. Tiedän, että jossain on joku 17-vuotias asiakas ollut, mutta pääsääntöisesti nämä on aikuisia. Yläikärajaa ei ole. Ja muistetaan, että tämä on uhrien auttamiseksi tämä työmuoto. Täällä ei ole lupa sen tekijän asioita käsitellä. Työskentely pitää sisällään 2 vaihetta. Ensimmäinen on se, missä avainasemassa on kaikki asiakastyötä tekevät siellä omassa kunnassa. Eli asiakkaan kanssa otetaan väkivalta puheeksi ja tehdään riskiarviointi. Ja kun kriteerit täyttyy, niin sen jälkeen ohjataan asiakas MARAC-työryhmään. Ja MARAC-työryhmä laatii asiakkaalle toimenpidesuunnitelman. Tavoitteena siis katkaista väkivallan kierre, vähentää sen väkivallan seurauksia ja parantaa yhteistyötä. Työskentelyn hyötyjä, se, että väkivallan vakavuus selkeytyy molemmille, niin uhrille kuin työntekijälle, niin uhrille avunsaanti helpottuu. Hän saa sen yhden työntekijäkontaktin kautta, joka hänen kanssaan tämän riskiarvioinnin tekee, niin koko tämän monialaisen työryhmän asiantuntijuuden avukseen. Tämä tukihenkilö tässä prosessissa on hyvinkin tärkeä, eli hän sitä halutessaan saa itselleen vapaaehtoisen tukihenkilön, ja viime kädessä lasten auttaminen aktivoituu. Työntekijälle hyötyjä, se, että ei olla asian kanssa yksin, saadaan jaettua vastuuta. Tiedonvaihto helpottuu tai ylipäänsä se mahdollistuu, kun on kyse aikuisesta asiakkaasta. Töiden päällekkäisyys vähenee, eli tehdään yhdessä suunnitelmaa asiakkaan tukemiseksi. Ja se, että tämä on ihan tutkittua Isossa-Britanniassa, jossa tämä alkuperäinen malli lähdettiin muun muassa poliisin työtä vähentämään, niin tulokset on hyviä, että tämä näkyy myös siinä omassa työssä. Asiakasprosessista lyhyesti, eli kun väkivalta on tunnistettu, tehdään se riskiarviointi, käydään ne 24 kysymyskohtaa asiakkaan kanssa läpi, siellä kartoitetaan väkivallan eri muodot.
Ja ohjaamisen kriteereitä on se, että kun tämä on nimenomaan vakavan parisuhdeväkivallan riskiarviointimenetelmä, niin se 14 kyllä vastausta on semmoinen ajateltu, että se on semmoinen niin kuin raja, mutta että se ei ole pelkästään, että mikäli ne kyllä vastaukset jää alle sen 14, niin työntekijän oma huoli sen asiakkaan, sen väkivallan uhrin tilanteesta kyllä niin kuin ohittaa niiden kyllä vastausten määrät. Eli luotetaan siihen omaan huoleen. Ja kolmantena on tietenkin sen asiakkaan kirjallinen suostumus. Ilman sitä asiakasta ei tosiaankaan tähän työryhmään voi ohjata. Sen jälkeen, kun nämä riskiarviointi on tehty, on nämä kriteerit täyttynyt, ja niin tässä vaiheessa olisi tarkoitus kysyä asiakkaalta tästä tukihenkilöstä. Mikäli asiakas sanoo, että kyllä hän itselleen tukihenkilön haluaa, niin työntekijä välittää asiakkaan tiedot rikosuhripäivystyksen työntekijälle, mikäli semmoinen omalla paikkakunnalla löytyy, ja sitä kautta se prosessi aktivoituu. Tämän jälkeen lomakkeet annetaan MARAKin yhdyshenkilölle. Jokaisella paikkakunnalla on sovittu se malli, kun tämä toiminta käynnistetään. Työryhmän sihteeri laittaa työryhmän jäsenille uuden asiakkaan henkilötunnuksen salatulla tavalla tiedoksi. Työryhmän jäsenet katsovat omista asiakastietojärjestelmistään oleelliset tiedot asiakkaasta ja tuovat ne siihen seuraavaan kokoukseen, missä asiakkaan asiaa arvioidaan ja mietitään tämä toimenpidesuunnitelma. Työryhmällä on myös seurantatehtävä, eli vähintään seuraavassa kokouksessa, voi olla, että kaksi kokousta eteenpäin, palataan tähän asiakasasiaan. Ja työryhmän tehtävä on varmistaa, että ne sovitut toimenpiteet ovat käynnistyneet. Sitä ei ole tarkoitus kuukausitolkulla, se kun vaan seurataan, että kaikki ongelmat ratkeaa ja kaikki ovat niin kuin onnellisia elämänsä loppuun asti. Ei, vaan työryhmä tekee aika ratkaisukeskeistä asiakastyötä. Eli varmistetaan, että toimenpiteet on käynnistyneet ja että ne on riittävät. Jälkiseuranta on sitten THL-heiniä. Ja lyhyesti tässä vielä tämä asiakasprosessi. Ja sen lisäksi, mitä äsken nyt kerroin, niin tämä, että mikäli riski ei ole kohonnut tai asiakas ei suostu MARAKiin, niin mietitään, että onko jotain välittömiä toimenpiteitä, mitä asiakkaalle niin kuin tarjotaan siinä tilanteessa. Samalla lailla, jos se riski on kohonnut ja hän suostuu siihen MARAKiin, niin pitää miettiä aina se välitön turvaaminen. Mallin toteuttaminen, mitä se vaatii? Työryhmät omien palvelujen mukaisesti nimeää jäsenet työryhmään. Noin 10-20 toimijaa näissä eri MARAK-työryhmissä löytyy paikkakunnasta riippuen. Kokoontuu kerran kuukaudessa. Tarvitaan johdon sitoutumista ehdottomasti, ilman sitä on hankalaa. Eli jos miettii tämän toiminnan käynnistämistä, niin tämä ei tarvitse mitään ylimääräistä resurssia. Eli ne työryhmän jäsenet nimetään ja he tulevat kerran kuussa siihen kokoukseen tekemään asiakastyötä. Ei ne tee mitään niin kuin oman toimensa ohella jotain ekstraa, vaan että tämä liittyy siihen asiakasprosessiin. Eli katsotaan ne tiedot ja näin poispäin. Ja THL hoitaa sitten tätä koordinointia ja tilastointia. Siinä on Oulun MARAK-työryhmästä, joka on Suomen suurimpia, josta ei nyt ihan välttämättä kannata mallia ottaa, mutta että näette, että se voi olla hyvinkin iso ja kaiken kattava työryhmä. Aina pitää muistaa työryhmän jäseniä nimettäessä, että nyt toimitaan aikuisten kanssa. Helsingin tai Itä-Helsingin MARAK-työryhmä on sit huomattavasti pienempi. Ja tässä on nyt sitten näitä tahoja. Mutta me voidaan siinä työryhmätyöskentelyssä, mikäli tämä on nyt niin kuin omassa kunnassa ajankohtaista, niin mä kierrän siellä ja voidaan keskustella näistä jäsenyyksistäkin. No tästä MARAK-arvioinnista nyt ei oikeastaan, mutta tässä näette tällä hetkellä nyt ajankohtaisen tilanteen, missä MARAKissa mennään. Eli mä oon nyt niin kuin, en voi sanoa, että kumitsauhuten, vaan että pitkin raiteita mennyt ympäri Suomen kuumeisesti paikkakunnilla kauhean paniikki saada ne toimintakäyntiin, kun ylimääräiset resurssit loppuvat. Eli nyt niin kuin tulee joka viikko uusia työryhmiä. Eli nyt sieltä esimerkiksi Iisalmi käynnistyi siis nyt maanantain. Ihan sekaisin. No ei ollut kuin 17 tunnin työpäivä, kun kävi junalla Iisalmessa. Eli se puuttuu kartalta, eli se on 30. työryhmä. Ensi viikolla käynnistyy Äänekoski, eli Äänekoski-Saarijärvi käynnistää oman työryhmänsä ja sitten Sastamala siitä eteenpäin seuraavalla viikolla muistaakseni. Ja siellä on nyt sitten uusia
kuntia myös, jotka on, mä en tiedä onko toi kuumakunnat nyt kovin oikea nimitys, että nyt mä en tiedä ihan missä muotoonsa se on nyt sitten käynnistämässä sitä toimintaa, mutta mä oon pitänyt sen koko ajan listoilla ja elänyt toivossa. No oikeastaan tuossa näkyy lyhyesti vuosittain MARAK-asiakkaita jos tietyissä työryhmissä. Eli noin 30 on semmoinen maksimiasiakasmäärä vuositasolla, mitä niitä asiakkaita tulee. Tässä näkyy vähän kuukausitasolla. Eli voi olla, että on kuukaudessa kokouksia, missä ei uusia asiakkaita ole laisinkaan. Ja sitten jos näkyy joku Joensuun 7 tai Oulun 6, niin siinä on jo tekemistä, jos meinaa yhdessä kokouksessa niin kuin saada asiat rullaamaan. Ja se, että mä en äsken muistanut tuossa prosessissa kertoa, että on kahdenlaisia työryhmiä. Varmaan suurimmassa osassa MARAKeja asiakkaalle tarjotaan mahdollisuus osallistua oman asian käsittelyyn sinne kokoukseen. Ja sitten löytyy myös sen alkuperäisen mallin mukaisia, että missä työntekijät keskenään sopii ja välittää asiakkaalle sitten tiedot. Lähettäviä tahoja, poliisi ja turvakoti, siellä on nyt kärjessä, mutta että jotenkin mä ajattelisin, että se liittyy siihen, että heidän ei tarvitse sitä väkivaltaa enää tunnistaa. Sinne tullaan nimenomaan sen väkivallan takia. Niin siksi he nyt löytyvät tuolta kärjestä. Mutta tuo terveydenhuollon luku on surullinen. Sen mä sanon aina. Ja tässä nyt sitten näkyy myös sitä tulosta. Eli meidän viime kesäkuun raportissa asiakkaita 175, jotka on käynyt MARAK niin kuin ollut MARAK-kokouksessa. Niin tästä porukasta katsottiin poliisin tiedot, haastateltiin uhreja, haastateltiin tukihenkilöitä. Niin 73% tapauksista se väkivalta oli loppunut. Eli työ kannattaa. Muistilistaa toiminnan käynnistämiseen voidaan palata tähän ryhmätyöskentelyssä, mutta että tuolta nettisivulta löytyy meidän kaikki lomakkeet, sieltä löytyy linkki videoihin, sieltä löytyy esitteet useammalla kielellä, hyviä oppaita ja esityksiä. Mari, otatko sen toisenkielisen kalvun kuitenkin sen muistilistan? Joo. Ihan sen kuitenkin, vaan se vilahti niin hirveän nopeasti. Mä ajattelin, että mä oon jo ylittänyt aikani, että mennään siihen sitten. Mä voin tähän palaa. Ei mitään hätää. Mutta nämä on asioita, mitä sitten sen uuden työryhmän kanssa sitten läpi käydään. Ja tietenkin näitä asioita täytyy miettiä samalla, kun tämän toiminnan käynnistämistä mietitään. Okei. Okay. Eli seuraavaksi. Kertoo trappaamista.